oikein kulje. Mitä mä voisin tehdä tähän, että kulkisi vähän nopeammin? Mitä sä voisit tehdä? Kokeile pistää kivi pitti. Se on hyvä neuvo. Kerran kokeiltiin Jarskan kanssa. Kulki 2 mitä kovemmin. Jaha, no tehdään sit niin. Jaa, hyvä. Mun täytyy ollakin tää, kun Jarska kävi täällä aamulla. Siitä sitten laitettiin kivi pyttyyn. Noin. Tää on porkkanateippiä. Mynämäillä. Onko se nyt varma, että se on pytty? Tämä. Kylmät pytty. Mikä pytty? Ja nyt siis kulkee nopeammin. Jarskan kanssa 25. Silloin oli PV. Joo. Ai oliko se kevari? Ihan sama. Näin juttui. Kyllä se siitä lähtee. No niin. Nyt on kivipytystä tai missä ne? No, koitetaan. Hyrrää kuin hevonen. En mä pysy perässä.